Joo, no viime sunnuntai tosiaan oli vaikka erikoinen sunnuntai, ei meidän seurakunnalla, mutta meidän vähän niin kuin voisi sanoa sisarseurakunnalla Espoon kotikirkon kokous keskeytettiin poliisin toimesta siellä ulkotiloissa. Ja tässä on sitten paljon ollut viikon aikana mediasta suuntaan ja toiseen ja tähän liittyen. Ja siksi ajattelin, että olisi hyvä, että saarnaan tähän kysymykseen liittyen vielä toisen saarnan. Saarnasin, onko siitä nyt kuukausi sitten, saarnan, jossa käsittelin tähän liittyen, että miksi seurakunta elämä, kristillinen kirkko vaatii sen kasvoista kasvoihin kokoontumisen. Ja se ei ole niin kuin sellainen joku vähäpätöinen asia, vaan se on osana, mitä on kristinusko ja mitä tarkoittaa olla seurakunta. Mutta siinä jäi myös asioita mainitsematta ja ajattelin, että olisi hyvä näin, varsinkin tähän tilanteeseen liittyen ja siihen kritiikkiin, mitä on tullut myös Espoon kotikirkkoa kohtaan, niin palata vähän näihin tiettyihin samoihin Raamatun kohtiin ja toivottavasti avata vähän enemmän ja vastata tiettyihin syytöksiin. Yksi asia, jota on nähnyt paljon tässä viikon aikana, nähnyt paljon viimeisen vuoden aikana, oli sitten Suomessa tai Amerikassa tai Englannissa ja näin, niin kristityt ja jopa jossain, jos ei kristitytkin, mutta siteeraa ja kommentoi ja kirjoittaa esimerkiksi Roomalais 13. Itse asiassa yksi kommentti, minkä minä sain yhdeltä kristilliseltä johtajalta Suomessa liittyen tähän, kun laitoin artikkeli Espoon kotikirkkoon, niin sieltä tuli vain kommentti, että Roomalais 13.1 alistukaa esivallalle. Ja se oli niin kuin, ei sen enempää siinä sitten selittänyt, mutta pointti oli, että Espoon kotikirkko ilmeisesti hänen mukaan ei noudata tätä ja on synnissä siinä tähän asiaan liittyen. Monet siis viittaa näihin eri Raamatun kohtiin ja niistä tunnetuin on tuo Roomalais 13. Monet, jotka jopa muuten eivät varmaan edes lue Raamattua välttämättä kovin paljon. En nyt tarkoita tästä kyseisestä henkilöstä yleistä. Siis yhtäkkiä monet ihmiset, jotka muuten ei näytä viittaavan kovin paljon, varsinkaan Paavalin kirjoituksista, niin yhtäkkiä tästä yhdestä kohdasta Paavalin kirjoituksista on tullut todella, todella tärkeä asia heille. Niin kysymys sitten kuuluu, että niin, tekikö Espoon kotikirkko esimerkiksi väärin? Ovatko he kapinassa Jumalaa kohtaan siinä? Ovatko he ristiriidassa, mitä Paavali opettaa roomalaiskirjan 13. luvussa, tai mitä Pietari opettaa ensimmäisessä Pietarin kirjeessä luvussa 2 ja 13 ja siitä eteenpäin. Ja sitten on myös Tiituksen kirjeessä on vastaava kommentti. Niin miten meidän tulisi ajatella näistä asioista? Ja miten meidän tulisi ajatella niin kuin yleisellä tasolla kanssa? Miten liittyy Jumalan ylistys, ylistäminen, Jumalan palvelus ja Jumalan ylistys ja miten siihen liittyy kuuliaisuus esivallalle. Ja toinen kohta, josta haluan, Raamatun paikka, josta haluan aloittaa tämän, kun käsitellä tätä aihetta, niin on se, mitä usein myös siteerataan, jossa Jeesus vastaa kysymykseen veron maksamisesta. Ja katsotaan sitä kohtaa tässä vähän tarkemmin, niin Matteuksen evankeliumi luku 22 löytyy myös Markuksesta ja Luukoksesta, mutta katsotaan nyt tässä Matteuksen kohtaa. Matteus 22 ja jakeesta 15-22. Eli Matteuksen evankeliumi 22. Ja kestä 15 alkaa näin. Silloin fariseukset menivät neuvottelemaan siitä, kuinka saisivat Jeesuksen sanoistaan kiinni. He lähettivät hänen luokseen opetuslapsiaan yhdessä herodialaisten kanssa sanomaan, opettaja, me tiedämme, että sinä olet totuudellinen ja opetat Jumalan tietä totuudessa,
Etkä välitä siitä, mitä ihmiset sanovat. Sinä et katso henkilöön. Haluan kommentoida lyhyesti tähän. Huomaa tässä nämä fariseukset ja yhdessä näiden herodilaisten kanssa, niin heidän tarkoitus on väärä. He tekevät tästä synnillisestä tarkoitusperästä. He yrittävät saada niin kuin Jeesuksen sanoistaan kiinni. Eli he eivät sano tätä niin kuin oikeasta tarkoituksistaan. Mutta se, mitä he sanovat, on tässä totta. Totta kai Jeesus on, hän on totuudellinen ja opettaa Jumalan tietä totuudessa. Vaikka he tällä tavalla yrittävät vähän niin kuin mielistellä ja viedä häntä ansaan. Mutta he myös hyvin kuvailevat tässä Jeesusta, ja tämä on hyvä muistutus meille, millä tavalla Jeesus eli ja käyttäytyi ja teki. Huomaa tuo, että sinä olet totuudellinen ja opetat Jumalan tietä totuudessa, etkä välitä siitä, mitä ihmiset sanovat. Etkä välitä siitä, mitä ihmiset sanovat. Sinä et katso henkilöä. Herra Jeesus Kristus ei ollut mikään ihmisten mielistelijä. Hän ei mielistellyt ihmisiä, vaan hän puhui totuutta ja vaasi totuudessa. Ja tämä on hyvä muistutus meille kristittyinä, että meidän kristittyinä Kristuksen seuraajina, niin meidän tulee varoa sitä, että me tekisimme asioita sen mukaan, että ajatellaan, että no jos minä teen näin, niin mitä tuo ihminen tulee ajattelemaan, tai mitä ne nyt ehkä ajattelee, jos näin ja näin poispäin. Totta kai, siis jollain tasolla meidän tulee ajatella, ja totta kai jos ollaan rehellisiä, niin me välitetään, mitä ihmiset ajattelee meistä. Mutta se pointti on, että se sitoutuminen Jumalan sanan totuuteen on paljon korkeampi, tulisi olla paljon korkeampi kuin se, että me loppujen lopuksi välitetään, että niin, aivan sama, mitä ihmiset sitten sanovat tai ajattelevat, jos me olemme vakuuttuneet Jumalan sanasta ja tiedämme, että mitä me teemme on oikein. Ja Herra Jeesus Kristus oli tietysti tässä hän täydellinen. Hän vaasi totuudessa eikä välittänyt, mitä ihmiset sanoivat. Hän ei katsonut henkilöä. Mutta sitten tulee jae 17 tässä itse kysymykseen. Sano siis meille, mitä mieltä olet? Onko oikein maksaa keisarille veroa vai ei? Ja tässä olisi sitten ihmiset ollut heti mielenkiintoisia, että niin, mitäköhän se nyt sanoo? Helposti, että jos se sanoo, että kyllä, niin sitten tietyt ihmiset ei tykkää sitä, jos sanoo ei. Niin toiset ihmiset ei tykkää, ja siksi ne pyrkit nimenomaan tähän, että ne saisivat hänet sanoistaan kiinni ja saisivat hänet jotenkin ongelmiin eri ihmisten kanssa, oli sitten roomalaisten kanssa tai juutalaisten kanssa. Jae 18. Mutta Jeesus tiesi heidän pahuutensa. Jeesus tietää kaiken, hän tuntee ihmisen sydämen, hän tiesi heidän pahuutensa ja heidän motiivinsa, ja hän sanoi, miksi kiusaatte minua, te tekopyhät? Miksi kiusaatte minua, te tekopyhät? Mutta sitten hän vastaa, hän sanoo, näyttäkää minulle veroraha. Näyttäkää minulle veroraha. Ja he toivat hänelle denaarin. Eli he tuovat hänelle tämmöisen roomalaisen kolikon sitten, denaarin, joka oli niin kuin hopea kolikko. Ja ilmeisesti tämä denaari, yksi kolikko, vastasi suunnilleen yhtä niin kuin kokonaisen päivän palkkaa roomalaiselle sotilaalle. Ja Jeesus ottaa tämän kolikon ja sitten jae 20, hän kysyi heiltä, kenen kuva ja nimi tässä on? Kenen kuva ja nimi tässä on? Ja voitte katsoa, jos ette ole ikinä nähnyt, voitte katsoa Googlessa denaari, niin näette kuvia, että tiedetään miltä ne näytti suunnilleen. Niin siinä on kuva keisarista, kasvoista lähempää toisella puolella, muistaakseni toisella puolella sitten, jossa hän istuu niin kuin valtaistuimellaan. Eli hänen kuva on siinä. Ja tietysti, että no totta kai, se on keisarin kuva. Hän kysyy, kenen kuva ja nimi tässä on? He vastaavat keisarin. Silloin hän vastasi heille, antakaa siis keisarille, mikä keisarin on, ja Jumalalle, mikä Jumalan on.
Sen kuullessaan he olivat ihmeissään, jättivät hänet ja lähtivät pois. Ja tätä Jeesuksen vastausta mä oon kuullut ja nähnyt myös paljon käytettävän liittyen koko tähän tilanteeseen viimeisen vuoden aikana ja yleensäkin siihen, että miten kristityn tulee ajatella esivaltaa ja kuuliaisuutta esivallalle. Ja jos esivalta määrää esimerkiksi, että kristillinen seurakunta ei saa kokoontua tai ei saa laulaa tai ei saa jotain tiettyjä rajoituksia, niin annetaan keisarille, mikä kuuluu keisarille. Tietysti, niin kuin, että meidän täytyy alistua. Mutta onko se, mitä Jeesus todella tässä sanoo? Sanooko hän vaan, että antakaa siis keisarille, mikä on keisari. Ja piste. Ei. Hän sanoo tässä paljon enemmän, ja uskon, että monella kristityllä menee niin kuin ohi tässä, kuinka tärkeä ja kuinka syvä vastaus tässä Jeesuksella on. Hän näyttää, okay, tässä on kuva keisarista. Tämä on osa tätä keisarin niin kuin valtakuntaa, tätä poliittista systeemiä, ja kristityt maksavat veroja, niin kuin Paavali tulee näkemään näissä muissa roomalaiskirjeessä myös, ja Pietari puhuu siitä, että kristityt maksaa veroja, ja me olemme osa yhteiskuntaa, eli on kunnioitus keisarille, tai niin kuin, tietysti meillä ei ole keisaria enää, mutta siis poliittisille järjestelmille ja siihen systeemille ja verojen maksamiselle. Siitä kuuluu osa takaisin heille. Ja tämä voisi niin kuin kääntääkin niin kuin tietyllä tavalla, että antakaa takaisin. Koska kun siinä on kuva, niin se kuuluu hänelle, että osa siitä tulisi antaa takaisin veroissa. Kyllä, kyllä, näin. Mutta se ei ole kaikki, mitä Jeesus tässä sanoo. Ja sanoisin, että se tärkeämpi osa jopa jää tässä niin kuin laiminlyödyksi usein, mihin Jeesuksen vastauksessa. Antakaa siis keisarille, mikä keisarin on, ja Jumalalle, mikä Jumalan on. Huomaa, mitä Jeesus on just tehnyt. Hän on ottanut kolikon ja kysynyt, kenenkä kuva. Ja koska tässä kolikossa on kuva keisarista, se kuuluu takaisin keisarille. Missäkö hän on Jumalan kuva? Mistä me tiedetään, mikä kuuluu Jumalalle? Mistä löytyy Jumalan kuva? Ei löydy kolikosta, ei. Se löytyy ihmisestä. Ihminen on luotu Jumalan kuvaksi. Alussa hän loi miehen ja naisen omaksi kuvakseen. Ihminen kuuluu Jumalalle. Ihminen ei kuulu esivallalle, ihminen ei kuulu valtiolle tai hallitsijalle. Ihminen on luotu Jumalan kuvaksi, hän kuuluu Jumalalle. Eli antakaa Jumalalle, mikä Jumala on. Jokainen ihminen koko ihmiskunnan historiassa kuuluu Jumalalle. Kuuluu hänelle. Jos ajatellaan siitä sitten, että okei, ihminen on Jumalan kuva ja ihminen kuuluu Jumalalle, niin mikä on ihmisen perimmäinen tarkoitus? Millä tavalla ihminen kuuluu Jumalalle? Mikä on se niin kuin perimmäinen asia? Miten ihminen näyttää sen, että hän kuuluu Jumalalle? Miten hän antaa takaisin? Niin kuin, okei, se on helppo, niin kuin, että vero annetaan noin ja nyt se on annettu. Miten me toteutetaan tätä, mitä Jeesus sanoi, että Jumalalle, mikä Jumala on? Miten ihminen toteuttaa sitä, että hän tiedostaa, että hän on Jumalan kuva ja hän kuuluu Jumalalle? Hän alistuu Jumalan auktoriteettiin ja hän ylistää Jumalaa. Hän ylistää Jumalaa. Ihmisen perimmäinen tarkoitus on Jumalan ylistäminen. Ja tässä en tarkoita vaan jotain, niin kuin esimerkiksi nykykristillisyydessä ajatellaan Jumalan ylistäminen, jotain modernia, niin kuin kristillistä musiikin kuuntelua, tai se, että no se voi olla osa sitä, ja me lauletaan totta kai, mutta Jumalan ylistäminen on paljon suurempaa, ja se liittyy koko elämään, mutta erityisesti Jumalan palvelukseen ja kristityön kokoukseen. Ja haluan muistuttaa tästä tärkeästä lyhyestä lauseesta, mikä kiteyttää hyvin, mitä Raamattu opettaa aiheesta, niin tämä Westminsterin katekismus, jossa ensimmäinen kysymys kuuluu, että mikä on ihmisen perimmäinen tarkoitus? Mikä on ihmisen perimmäinen tarkoitus?
Ja vastaus kuuluu, että kirkastaa Jumalaa ja nauttia hänestä ikuisesti. Tai onko se iankaikkisesti? Mutta kirkastaa Jumalaa ja nauttia hänestä ikuisesti. Eli ihminen on luotu Jumalan kuvaksi, ihminen kuuluu Jumalalle. Ihmisen perimmäisen tarkoitus on Jumalan ylistys. Niin siitä sitten, okei, näin me uskomme kristittynä. Miten se näkyy minun elämässäni? Meidän koko elämä on oltava Jumalan kunniaksi, mutta on erityisellä tavalla läpi historian, jopa Vanhan testamentin aikana, mutta varsinkin viimeiset 2000 vuotta, niin kristityt ovat kokoontuneet viikoittaisessa Jumalan palveluksessa. Ja tästä puhuu niin kuin kaikki, mitä Uusi testamenttikin opettaa seurakuntaan liittyen ja kristityn elämään liittyen, niin se on aina sidoksissa paikallisseurakuntaan ja siihen on yksi ruumis, yksi perhe ja siitä rakastakaa toinen toisiaan, kantakaa toistenne taakkoja ja laulakaa, rukoilkaa, ehtoollisen viettäminen, Jumalan sanan saarnaaminen. Kaikki nämä asiat on osa sitä, että kristityt on jotain erityistä, jota tapahtuu, kun Kristuksen ruumis, ne eri osat, jotka on suurimman osan viikosta vähän niin kuin erillään ja eri tilanteissa näin, niin ne tulee yhteen ja ne kokoontuu viikoittaisessa Jumalan palveluksessa, jota on sitten ruvettu kutsumaan kanssa Herran päivänä, viikon ensimmäisenä päivänä sunnuntaina, koska Kristus nousi kuolleista silloin 2000 vuotta sitten. Ja kristityt on tehnyt tätä yli 2000 vuotta, satoi tai paistoi. Satoi tai paisto, oli asiat helposti, tai oli vaikka kunnon vainot, tai vaikka oikein kunnon rutto meneillä. Niin kuin siis nyt puhun niin kuin todellisesti, niin kuin mitä on historiassa, siis silleen, että oikein niin kuin ihmisiä kuolee niin kuin, siis kunnolla, oikein tosi isoissa määrin, niin kuin musta rutto ja tälleen. Kristityt ovat kokoontuneet. Miksi? Koska he ovat nähneet sen todella tärkeänä. Se on osa sitä, mitä kristitty ajattelee, että minä annan takaisin Jumalalle. Ei sitä, että me voimme jotenkin ansaita pelastukseen, me ei tietenkään. Mutta me ymmärrämme, että meidät on luotu Jumalan kunniaksi ja tapa, miten minä kristittynä osoitan sitä, niin se keskittyy siihen yhteen tulemiseen ja siitä sitten kaikkien elämän niin kuin arkipäivässä myös. Mutta tämä on semmoinen niin kuin tärkeä asia, jota ei voi niin vaan laittaa sivuun. Ja siksi kristityt ovat kuolleet liittyen näihin asioihin ennen ja tullaan siihen kohta, mutta niin kuin, varsinkin kun on vainoja, niin se voi maksaa sinulle todella suuresti. Oletko ikinä miettinyt, että miksi esimerkiksi Kiinassa kristityt kokoontuvat salaa yhdessä? Miksei ne vaan käytä Zoom-yhteyttä tai jotain niin kuin älypuhelin, jotain juttuja? Tai miksei se pastori vaan nauhoita sitä saarnaa ja lähetä jonkun salaisen linkin jonnekin, jossa ne voi katsoa sen? Vaan ne oikeasti niin kuin vaarantaa monissa tilanteissa oman henkensä tai toistensa henken, perheen jäsen ja näin. Koska ne ajattelee, että se on niin tärkeää, että he tulee yhteen niin kuin kasvotusten ja kokoontuu, vaikka siitä voi olla niin kuin todella suuria seurauksia. Ja monessa muussa maissa myös, missä on niin kuin vainoja. Sillä tavalla, miten monet kristityt nyt ajattelevat länsimaissa, niin voitaisiin melkein sanoa, että nehän on ihan siis onpa typerää, ettei ne vaan käytä modernia teknologiaa, että niin kuin, ne voisi sillä tavalla kokoontua. Mutta ne ymmärtää, että ei, se ei voi niin kuin korvata sitä. Teknologiassa on hyviä asioita, mutta se ei voi korvata sitä täysin. Joten jotenkin ajatellaan, että koska on vaikea tilanne tässä maassa, esimerkiksi Kiinassa tai muussa, ja ei voi niin kuin vapaasti kokoontua ja voi joutua ongelmiin, niin on parempi, että ei oteta sitä riskiä. Vaan he kokoontuvat. Kokoontuvat. Mikä siinä on niin tärkeää? Ja niin kuin
avasin sitä silloin viime saarnassa tähän aiheeseen liittyen sitä, että kuinka itse sana seurakunta, se eklesia, koolle kutsutut, se vaatii sen niin kuin yhdessä olemisen. Mutta haluan tässä myös kiteyttää, että mistä koostuu kristityn Jumalan palvelus? Mitä kristillinen uskonto, mitä Uusi testamentti, mitä Raamattu opettaa siitä, että mistä koostuu tämä kristillinen Jumalan palvelus? No ensinnäkin se rakentuu tämmöisen viikoittaisen kokoontumisen ympärille. Totta kai niitä voi olla enemmän myös, mutta semmoinen kuin jatkuva kokoontuminen. Ja niin kuin sanoin, siitä tuli käytäntö, että sunnuntaina Herran päivänä. Ja tullaan kohta katsomaan, mutta esimerkiksi hebrealaiskirje 10 ja 23-25 myös varoittaa niin kuin sen kokoontumisen jättämisestä tai hylkäämisestä. Sitten se, että yhdessä rukoileminen. Kristit on kutsuttu rukoilemaan yhdessä. Yhdessä laulaminen, siitä puhuu. Esimerkiksi tullaan katsomaan sitä ehkä ensi kerralla, niin varmaan ensi kerralla, kun Efesolaiskirjassa mennään eteenpäin. Mutta Efesolais 5 ja 19 ja Kolossalaiskirja 3 16 myös. Yhdessä ehtoollisen viettäminen. Jeesus asetti ehtoollisen ja se aterian viettäminen. Yhdessä Jumalan saarnaamisen äärellä oleminen. Ja toinen toistemme palveleminen rakkaudessa. Toinen toistemme kuormien kantaminen. Galatalais 6.2. Toisten lämmin tervehtiminen. Tulen tästä mainitsemaan kohta, Raamattu puhuu jopa suudelmasta, suunannosta. Vieraanvaraisuus toinen toisiaan kohtaan. Pointtina, tässä on mahdoton olla kuulijainen kaikille niille Uuden testamentin, niin kuin, mitä että tehkää toinen toisille, ellei seurakunta kokoon. On mahdotonta. Ja tämä liittyy myös suurempaan kysymykseen siitä, että mitä on olla ihminen. Ihminen on luotu fyysisenä olentona ja tarvii ihmisten kanssa käymistä. Ja se on erityisesti totta seurakuntayhteydessä ja seurakuntaperheessä. Kristityn Jumalan palvelus koostuu näistä asioista, joita ei voi tehdä verkossa uskollisesti. Okei, mutta haluan tässä, niin kuin viittasin jo hebrealaiskirjeeseen, niin haluan lukea sieltä tämän yhden jakeen ja muistuttaa ensin tässä, että hebrealaiskirje kirjoitettiin kontekstiin, jossa nämä uskovat, jotka saivat tämän kirjeen, niin joutuivat kärsimään uskonsa tähden. Ja mistä minä tiedän sen? No esimerkiksi tässä samassa luvussa, hebrealaiskirje luku 10, niin jakeesta 32 eteenpäin, luen lyhyesti siitä ensin, mutta hän sanoi näin: muistakaa menneitä päiviä, jolloin te valoon päästyänne kestitte monet kärsimysten aiheuttamat kamppailut. Toisaalta teitä häpäistiin ja ahdistettiin kaikkien katsellessa. Toisaalta taas olitte niiden kohtalotovereita, jotka kokivat samaa. Te kärsitte yhdessä vankien kanssa ja iloiten hyväksytte omaisuutenne ryöstön. Sillä te tiesitte, että teillä on parempi omaisuus, joka pysyy. Älkää siis heittäkö pois rohkeuttanne, jonka palkka on suuri. Sillä te tarvitsette kestävyyttä, että täyttäisitte Jumalan tahdon ja saisitte sen, mikä on luvattu. Vielä vähän aikaa, aivan vähän, niin saapuu se, joka on tuleva, eikä hän viivyttele. Minun vanhurskaani elää uskosta, mutta jos hän vetäytyy pois, ei minun sieluni mielly häneen. Me emme ole kuitenkaan niitä, jotka vetäytyvät pois ja joutuvat kadotukseen, vaan niitä, jotka uskovat sielunsa pelastukseksi. Miksi mainitsin tämän kontekstin? Niin ajattelin sitä, että hebrealaiskirja on kirjoitettu tosiaan tähän, että he ovat niin kuin kärsineet, ja ei vain kärsineet jotain, vaan jopa kärsien vankien kanssa, ja iloiten hyväksyitte omaisuutenne ryöstön. Niin kuin nämä uskovat on joutunut maksamaan hintaa tästä. Eli se, että
kokoontuu kristittynä tai julkisesti identifioituu kristityksi ja menee kristittyjen kokoukseen tässä kontekstissa, oli aika vaarallista. Oli aika vaarallista. Silti tämä kirjan kirjoittaja tässä aikaisemmin tässä samassa luvussa, hän sanoo näin, eli roomalaiskirja 10, jae 23. Pysykäämme horjumatta toivon tunnustuksessa, sillä lupauksen antaja on uskollinen. Pitäkäämme huolta toisistamme. Rohkaisuksi rakkauteen ja hyviin tekoihin. Älkäämme jättäkö yhteistä kokoontumistamme, niin kuin muutamien on tapana. Vaan kehoittakaamme toisiamme entistäkin enemmän, kun näette tuon päivän lähestyvän. Tämä tilanne, niin kuin sanoin, niin en tietysti en tarkoita tätä, että esimerkiksi mitä nyt Suomessa on tai maailmassa yleensä joissakin Suomen, eikö siis maailman maissa on tällainen vastaava tilanne. Pointti ei ole se, että tämä on se tilanne, missä me ollaan, mutta pointti on se, että se käsky olla ja se rohkaisu ja varoitus kokouksen laiminlyömisestä tulee semmoisessa kontekstissa, missä niillä ihmisillä olisi ollut syytä jättää kokous niin kuin sitä, että no, mulla tulee ongelmia. Voi olla, että mulla niin kuin jopa ryöstetään tai siis perhekääntyy mua vasta, tai siis perheelle voi tulla ongelmia. Mä menetän työpaikan, niin kuin siis joudun vankilaan tai siis jotain, mutta se tulee niin kuin maksamaan. Se tulee maksamaan. Ja uskon, että me ollaan unohdettu tämmöinen perusasia ihan vaan, että suurin osa kristittyjen historiaa, niin seurakunnan kokous on maksanut siinä. Se ei ollut vaan joku, että kaikki vaan jotenkin taputtaa yhteiskunnasta. Onpa hienoa, että sinä menet Jumalan palvelukseen. Tai niin kuin näin. Ei, vaan joutunut jopa pilkatuksi ja vainoja ja vaikeutta ja näin. Ja siksi myös tässä kontekstissa uskon, että se on koko pointti hebrealaiskirjassa on, että tämä kirjoittaja rohkaisee ja varoittaa näitä luultavasti just enemmän juutalaisia kuulijoita, siitä tulee hebrealaiskirjassa siis tämä termikin, että heillä oli vaara mennä takaisin, kääntyä juutalaisuuteen, koska juutalaisuudessa sä pystyit elämään tässä yhteiskunnan tilanteessa enemmän niin kuin, että ei tullut niin paljon ongelmia. Se oli hyväksytympää. Niin ajattelin, että no ehkä mä otan vähän eroa näihin kristittyihin, koska että ehkä mä uskon vielä jotenkin tähän Messiaaseen ja näin, mutta pikkuhiljaa. Niin hän niin kuin varoittaa tässä näitä varoitukset läpi tämän kirjeen. Hän sanoo, älkää jättäkö yhteistä kokoontumistamme, niin kuin muutamien on tapana, vaan kehottakaamme toisiamme entistä enemmän kuin näette työtä. Eli jopa tällaisissa tilanteissa, missä on paljon mahdollista vaaraa, niin kristityt ovat nähneet ihan Uudesta testamentista asti, että se on sen arvoista, niin sanotusti. Ja se on niin tärkeä. Se on niin tärkeää. Koska jos ajattelemme nyt tähän meidän tilanteeseen, tätä aikaa, mitä me nyt elämme, niin kun on näitä eri niin kun, rajoituksia ja muuta, niin kysymyshän sitten on näissä rajoituksissa, niin sitten joku tekee päätöksiä sen mukaan, mitä tämän henkilön tai näiden henkilöiden mielestä on tärkeää ja ei ole tärkeää tai vähempi tärkeää. Eli priorisoidaan asioita. Mitkä on semmoisia asioita, jotka niin kuin voidaan laittaa jäähylle vaikka vuodeksi tai jopa pariksi vuodeksi, että ne nyt ei ole niin loppujen lopuksi niin tärkeitä. Ja sitten tietyt asiat laitetaan jäähylle. Ja tietyt asiat kuitenkin, kun ei kaikkea voi laittaa jäähylle, niin tietyt asiat niitä jatketaan. Kysymys kuuluu, mitkä on ne asiat, jotka voidaan laittaa jäähylle ja mitkä ei. Mitkä on niin tärkeitä, että niitä ei voi rajoittaa jopa erikoisissa tilanteissa, ääritilanteissa. Ja on se täysin ymmärrettävää tietysti, että yhteiskunta ja varsinkin Suomessakin, jos ajatellaan, niin
hallitsijat ja poliittiset päättäjät ja muut, jotka tekevät näitä päätöksiä, niin totta kai minä ymmärrän sen, että he eivät näe kovin tärkeänä kristittyjen kokoontumista. Totta kai minä ymmärrän sen. Ymmärrän sen, että poliittiset johtajat, jotka edustavat melkein kaikessa täysin vastoin Jumalan sanaa, niin eivät näe sitä kovin tärkeänä, että kristityt kokoontuvat. Poliittiset johtajat, jotka eivät eroita miestä naisesta tai jotka promotoivat lapsen tappamista kohtuun tai promotoivat kaiken näköistä seksuaalista perversiota, niin että tämmöiset ihmiset jotenkin arvostaisivat sitä ja näkisivät sen tärkeänä, sallittavana asiana, että kristityt kokoontuvat yhteen viikoittain ylistämään Jumalaa. Totta kai minä ymmärrän, että heille se ei ole tärkeää. Mutta minulle se on tärkeää. Ja nyt en puhu vain näin pastorina. Ja mä kuulin kanssa siitä, että jotain, että joo, ne pastorit, jotka kokoontuu, että kyse on siinä, että ne haluaa jotain kolehtirahaa. Ja niin kuin kiinnostaisi vähempää, siis oikeasti. Ei ole todellakaan kysymys mistään muusta. Kysymys ei olekaan siitä, että tämä olisi jotenkin helpompi esimerkiksi minulle pastorina. Päinvastoin. Olisihan se helpompi vaan nauhoittaa jotain pikku videoita ja lähettää teille kaikille linkkiä. Toivottavasti kaikki on hyvin teillä siellä yksinäisyydessänne. Ehkä nähdään muutaman vuoden päässä. Mutta mikä on se tärkeä? Jokainen ihminen tekee jotain päätöksiä ja prioriteetteja. Ja niin kuin olen sanonut aikaisemmin, mutta tämä viimeinen vuosi on avannut paljon sitä, että missä ihmisen prioriteetit todella on. Ja jos ajatellaan niin kuin suuremmalla osalta, niin suurimman osan kristittyjen prioriteeteissa seurakunnan kokous ei nähtävästi ole todella yhtään tärkeä. Se on, niin kuin, että se on niin kuin samalla tasolla kuin joku mun sählyharrastus. Itse asiassa sählyharrastus varmaan on tärkeämpi loppujen lopuksi monelle. Kyse on prioriteetista, kun jokainen kuitenkin ottaa riskejä. Ja näin niin kuin sivupointtina, mutta tässä nyt puhun sanan raamatusta ja teologisesti ja näin, mutta uskon, en ole mikään tiedemies tai lääkäri tai muuta, mutta katsokaa siitä sitten tietoa enemmän, jos haluatte näitä koronatilastoja tai muuta, mutta uskon kyllä henkilökohtaisesti, on aika selvää, että näitä rajoituksia ja muuta, että nämä on niin kuin aivan ylimitoitettuja ja näitä asioita ollaan niin kuin ruvettu käyttämään väärin. Ja Suomessakin niin tämä kuolleisuus luvut niin kuin verrattuna muihin vuosiin, on, niin kuin ei siinä ole mitään muutosta. Totta kai jokainen kuolema on tragedia, oli se missä tahansa tilanne tai muuta, mutta kysymys tulee siinä kanssa, että missä vaiheessa ne rajoitukset on enemmän vaarallisempia kuin se itse, mistä yritetään suojella. Oli miten oli. Mutta jokainen ihminen ottaa riskejä. Jokainen ihminen ottaa riskejä. Ja tässä viimeisen viikon aikana, kun ajatellaan Espoon kotikirkkoa ja siitä, ja kun on nähnyt kritiikkiä ja kuullut kritiikistä ja näin, ja kristilliset johtajat ja kristityt ja istuu nyt mukavasti kotisohvallaan ja vääntää jotain ja kritisoi, että sanoko Tommi Matikka tai Tuomas Toppila nyt täysin oikein jossain tilanteessa, oliko heidän äänensävy nyt täysin oikea ja mitä nyt löytyy ja olisiko Espoon kotikirkko voinut tehdä, jotta miksei bla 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 bla. Siinä vaiheessa, kun nämä kristityt ja johtajat itse tekevät jotain, että edes kokoontuisivat, eikä vaan ole hiljaa kotona ja niin kuin ei välitä kenestäkään, vaan niin kuin kokoukset on täysin ollut kiinni vuoden verran, niin siinä vaiheessa okei, ehkä ruvekaan sitten kritisoimaan. Mutta muuten olkaa hiljaa, se on vain häpeällistä heille sitten jotain vääntää ja yrittää mukaan kritisoida näitä uskollisia veljiä, jotka yrittävät parhaansa mukaan olevan ylistää Jumalaa yhdessä. Se on naurettavaa ja se on häpeällistä, mitä monet nämä kristityt ja varsinkin kristilliset johtajat. Ja kysymykseni olisi näille kristityille johtajille, jotka ovat pitäneet seurakuntansa kiinni viimeisen vuoden aikana tai suurimman osan vuodesta, siksi, että on mahdollista, että ei yli 6 ihmistä tai jotain muuta, niin
sanoisin, että vaatisin heiltä heidän niin kuin oman vaatimuksensa mukaan myös sitä, että ei varmasti sitten mene Prismaan ikinä, koska on mahdollista, että tapahtuu joku niin kuin tämmöinen, että hän saa korona tai vahingossa tartuttaa sen johonkin muuhun, tai mihinkään muun harrastuksiin, tai mihinkään sellaiseen, missä on enemmän ihmisiä kuin 6 ihmistä. Että älkää, eikä sitten menkö. Ja tilatkoon ainoastaan kotikuljetuksena, tai ja mitä kaikkea, että niin kuin käyttäköön sitä samaa periaatetta kaikkeen muuhun. Ja jos he eivät sitä käytä, niin kuin sanoin, että varmasti suurin osa eivät kuitenkaan näin johdonmukaisesti toimi, niin se on 2 naamaisuutta ja siinä näkyy, että mitkä ne prioriteetit loppujen lopuksi on. Että ollaan kyllä mahdollista, niin kuin, että joo, kyllä mä lähden autolla ajamaan Prismaan ja otan sen riskin, että mahdollisesti joudun auto-onnettomuuteen ja pahimmassa tapauksessa aiheutan itse sen vahingossa auto-onnettomuuden, joku toinenkin perhe kuolee, jota voi tapahtua. Niin otan sen riskin ja menen sinne joku 100 muun ihmisen kanssa Prismaan katsomaan ja katselen vaatteita ja DVDtä ja mitä tahansa sinä muuta samalla. Mutta sitten seurakunnan kokous kuitenkin, niin ei ole liian vaarallista kokoontua. Mitkä on ne prioriteetit? Mitkä on ne prioriteetit? Mitkä on tärkeintä? Jumala on luonut ihmisen omaksi kuvakseen. Jumalalle kuuluu ylistys. Kristityille läpi historian. Jumalan palvelus, seurakunnan olemassaolo, yhteen tuleminen on ollut asia, jonka takia on kristityt ollut valmiita uhraamaan suuresti. Uhraamaan suuresti. Meidän yhteiskunnassamme suurin osa kristityt, niin tietysti ei, se on päinvastoin, että en mä nyt jaksa tai jotain. Ei ollut minkäänlaista, niin kuin puhun nyt ajasta ennen jopa tätä koronaa, niin kuin, että ei olla nähty sitä tärkeänä, niin miksi nyt ajateltaisiin? Miksi nyt ajateltaisiin? Ja ennen kaikkea se, että vaikka olisi mahdollista kokoontua ja lakikin sen sallii, ja suurin osa jopa näistä seurakunnista, niillä on niin isot tilat, että jos ne haluaa, ne voisi jopa ylläpitää niitä kaikkia etäisyyksiä ja tehkää mitä tekee. Mutta sitten se kysymys, että no mitä maailma tulee ajattelemaan? Mitä minun naapurini ajattelee? Ja niin kuin näin. Niin. Ne ehkä voisi syyttää minua siitä asiasta. Ja sillä tullaan siihen takaisin, että välittikö Jeesus ihmisten niin kuin mielipiteistä siinä mielessä. Ei hän välitti siitä, mikä on totuus. Hän välitti siitä, mikä on totuus. Ja totuus on myös se, että ei kristityt naapurit tai ei uskovat, niin ainut mitä he loppujen lopuksi ajattelee kristityistä, jotka eivät kokoonnu, niin ajattelee, että niin, siinä nähdään, ne tekee kaikki muut. Ei niille kovin tärkeää se kokouskaan ollut. Ei se kokous kovin tärkeää edes ollut. He voisivat jopa kokoontua suomalaiset, mutta ei. Ja puhun tässä nyt, haluan niin kuin aikaisemmin sanonut, että tässä on kyse 2 eri asiasta. En tarkoita sitä, että jokainen uskollinen kristitty, niin kuin, että ei ole mitään tilannetta elämässä, missä esimerkiksi jos ihminen on riskiryhmässä ajattelee, että niin kuin on viisaampi hänen tilanteessaan jättää tietyt kokoukset ja näin. Se on niin kuin asia erikseen. Käyttää viisautta ja vapaus ja se ei tee ihmisestä yhtään niin kuin vähempi tai siis jotenkin vähempi siis uskollista kristittyä tai näin. Jos hän tekee sen niin kuin oikean syyden puolesta ja näin. Kyllä mä uskon, että monet kristityt myös käyttää hyväksi tilannetta ja vaan niin kuin nauttii siitä, että ei tarvitse mitenkään meillä ja eikä tämän nähdä. Sitä varmasti tapahtuu myös. Mutta on todellisia tilanteita myös, jossa on niin kuin viisaampi jättää menemättä. Mutta painotan tässä nyt seurakunnan johtajia. Se on asia erikseen, koska tässähän on mitään tapahtunut, että seurakunnat ei ole auki ollenkaan. Eli ei vaan ne, että jotkut ehkä näkevät viisaaksi jostain syystä rajoittaa kanssakäymistään, kun ovat erityisessä riskiryhmässä. Mutta nyt kukaan ei pääse. Ei ole mahdollisuutta. Ei ole mahdollisuutta mennä. Ja nyt jos koskaan
kun on muutenkin niin paljon yksinäisyyttä ja vaikeutta ihmisillä, niin nyt jos koskaan tarvittaisiin sitä, että on seurakunta ja että ihminen voi nähdä toinen toisia ja antaa jopa halauksen ja nähdä, että hei, mitä kuuluu. Viettää aikaa yhdessä laulaa, rukoilla, ehtoollista Jumalan sanan saarnaamista, toinen toistemme palvelemista, toinen toistemme kuormiemme kantamista. Nyt jos koskaan. Mutta suurin osa näistä pastoreista on pelkureita ja rakastavat enemmän maailman kunniaa kuin Jumalan kunniaa. Se on vaan totuus ja se totuus näkee myös monessa muussa asiassa. Oli se esimerkiksi siinä, että ei puhuta homoseksuaalisuutta vastaan tai sallitaan kaiken näköisiä vääriä asioita seurakunnassa, koska maailmakin sen sallii ja niin kuin näin. Se pelkuruus näkyy paljon monissa muussa asioissa, niin ei se ole siinä mielessä yllättävää, että nyt jos maailma sanoo näin, niin sitten mennään myös maailman mukaan näin. Ja tässä tullaan sitten siihen, miksi Roomalais 13 on nyt yhtäkkiä niin tärkeä kohta monelle kristitylle johtajalle ja kristityille. Yhtäkkiä tämmöisetkin johtajat, jotka yleensä kiemurtelee ja vääntelee Paavalin sanoja niin kuin ympäri ämpäriä. Ei se, Paavali puhuu, että nainen vaikenee, ei se, se kulttuuri, bla bla bla. Ja, tai jotain, siis ja jopa niin kuin käytännön tasolla vältetään kaikkea, mitä Paavali niin kuin, ei haluta edes näin. Mutta yhtäkkiä tästä yhdestä kohdasta, esimerkiksi Paavali, niin tästä on tullut semmoinen niin kuin kiveen hakattu laki, joka on niin kuin kirjaimellisesta kirjaimellisemmalla tavalla jotenkin niin kuin, tätä nyt sovelletaan niin kuin absoluuttisesti ja tätä ei kyseenalaisteta. Näin. Miten tässä on tapahtunut näin? No siksi, koska on mahdollista väärin käyttää tätä tavalla, joka oikeuttaa seurakuntajohtajien, seurakuntien ja kristittyjen pelkuruuden ja väärinkäytön. Ja ei ole ensimmäinen asia historiassa, kun esimerkiksi Roomalais 13 on väärin käytetty. Itse asiassa Natsi-Saksan aikaan on saarnattu saarnoja. Hitlerin hallintakauden niin kuin alussakin niin luin yhdestä esimerkistä, että oliko se joku Joakim, joku, mä muistan hänen sukunimeen, mutta saarnasi, se, niin kuin seurakunta oli täynnä ja natsiliput liehui ja kaikki, ja saarnan aiheena oli Roomalais 13 ja kuinka niin kuin, että kristityt on, niin kuin, täytyy niin kuin kunnioittaa esivaltaa. Ja ymmärtääkseni jotka kristityt, jotka oli sitten ainakin kutsuneet kristityksi itseään, niin kun he antoivat viranomaisille tietoa, että missä heidän juutalaiset naapurit on, niin ne oikeutti sen sillä, että kunnioitetaan esivaltaa. Eli ei ole ensimmäinen kerta, ja tämä on tietysti, en mä tarkoita, että on sama asia nyt, mutta pointtina se, että näitä on väärin käytetty. Eli mitä nämä oikeasti tarkoittaa? Ja miten todella rehellinen Raamatun lukeminen ja niin kuin, Jumalaa kunnioittava raamatullinen ymmärrys jopa näistä jakeista, miten meidän tulisi ymmärtää ne. Mutta ennen kuin katson vielä tuohon Roomalais 13 ja 1 Pietari 2, niin haluan muistuttaa, että on esimerkkinä tässä kolme muuta samanlaista käskyä. Samanlaista käskyä kuuliaisuuteen. Itse asiassa, miten nämä on muotoiltu niin kuin tekstin mukaan, nämä ovat jopa vielä vahvempia tekstejä. Ja ensimmäinen niistä, hebrealais 13, hebrealaiskirjeeseen takaisin, niin hebrealaiskirje 13, jae 17. Olkaa johtajillenne kuuliaiset, totelkaa heitä. Sillä he valvovat teidän sielujanne niin kuin ne, joiden on tehtävä tili. Näin he voivat tehdä työtään iloiten, ei huokaillen, sillä se ei teitä hyödyttäisi. Eli tässä käytetään niin kuin sama tämä sana kuuliaisuus. Olkaa kuuliaisia. Samanlainen käsky. Itse asiassa, niin kuin sanoin, tämä on jopa vielä vahvempi käsky, jos halutaan sanoa, koska huomaa, mitä hebrealaiskirja, hän vaan niin kuin sanoo, olkaa johtajille kuuliaiset ja totelkaa heitä. Sitten hän antaa syyt, miksi. Mutta hän ei sano, totelkaa heitä niin kauan, kun he ovat sopusoinnussa Jumalan lain ja säädöksien kanssa. Tai älkää totelko heitä silloin, kun he käskevät teitä tekemään syntiä. Miksi hebrealaiskirjan kirjoittaja ei sano näin? Tarkoittaako hän sitä, että kristitty on niin kuin
niin kuin aina, jos niin kuin, että esimerkiksi tässä tilanteessa, minä olen tämän seurakunnan pastori, kaikki mitä minä sanon, aivan sama mitä se tulee olemaan, jos minä käsken niin kuin tässä, että nyt mennään ja tehdään syntiä niin kuin yhdessä, tai sinä teet syntiä, niin kuin, nyt teet syntiä ja minä käsken sinua, niin sinä vaan, että joo, hebrealaiskirje 13 jae 17, olkaa johtajalle kuulijaiset ja totelkaa heitä. Selvä, pastori, hyvä, niin kuin, että kyllä minä menen ja ryöstän sen pankin nyt, koska sinä sanoit. Ei tietenkään, ei tietenkään. Siis se on niin kuin itsestäänselvyys. Ei sitä edes tarvitse sanoa, että totta kai, jos joku seurakunnan johtaja rupeaa Jumalan sanaa vastoin määräilemään, eihän tietenkään seurakuntalainen ole silloin kutsuttu johonkin absoluuttiseen kuuliaisuuteen. Ei sitä edes tarvitse sanoa. Se on itsestään selvä. Jokainen tietää sen. No entä toinen esimerkki? Efesolaiskirje luku 6. Me mennään Efesolaiskirjettä läpi, mutta ei ole vielä tultu siihen. Efesolaiskirje luku 6 jae 1. Lapset, olkaa vanhemmillenne kuuliaisia Herrassa, sillä se on oikein. Kunnioita isäsi ja äitiäsi. On ensimmäinen käsky, jota seuraa lupaus, että menestyisit ja eläisit kauan maan päällä. Ja sitten tulee isälle. Huomaa taas, kuuliaisu. Lapset, olkaa vanhemmille kuuliaisia Herrassa. Tässäkin taas, tämä niin kuin käsky näin. Ja tässäkään ei huomaa, ei sanota, että jos vanhemmat käskee, käytetään nyt vaikka sitä pankkiryöstöesimerkkiä taas, niin sanotaan, että isä käskee 15-vuotiaista poikaa, poika, nyt mennään ryöstämään se pankki ja sinun kuuliaisuus isälle niin vaatii sitä. Niin sitten jos me kuullaan, että hei, tämä poika ei totellut, koska hän ymmärsi, että oli väärin, niin sanottaisiko me sitten kysyä, ei, Efesolais 6.1, lapset, olkaa vanhemmille ne kuuliaisia. Ei tietenkään, siis se on niin kuin itsestään selvä, että jos on semmoinen tilanne, missä tämä auktoriteetti, oli se seurakunnan johtaja tai vanhemmat, sanoo jotain, minkä Jumalan sana vastoin ja vaatii heitä tekemään väärin, niin eihän silloin voi totella. Se on itsestään selvä. Ja siksi ei tarvitse edes niin kuin kvalifikoida, eikä tarvitse antaa yhtään enemmän tarkennusta tai selitystä, että missä tilanteessa näin tapahtuisi. Ja sitten mennään ensimmäiseen Pietarin kirjeeseen. Ensimmäinen Pietarin kirje. Ja ennen kuin katsotaan sitä, niin vielä yksi viimeinen esimerkki, tämmöinen samanlainen. Ennen kuin katsotaan sitä itse alamaisesivaltaan liittyen, niin ensimmäinen Pietari 3 jae 1 lukee näin. Samoin te, vaimot, olkaa alamaisia omalle miehellenne, niin että nekin miehet, jotka eivät tottele sanaa, ilman sanojakin voitettaisiin vaimojen vaelluksen kautta, kun he näkevät teidän puhtaan vaelluksenne Jumalan pelossa. Vaimot, olkaa alamaisia omalle miehelle. Sanoisin, että suurin osa näistä, jotka viittaa tähän Pietarin kirjeeseen luku 2.13, missä on, olkaa alamaisia niin kuin, esivallalle, niin suurin osa niistä niin kuin ei haluaisi kuulla tästä. Puhumattakaan sitten, kun siis tämä on täysin kirosana suunnilleen. Mitä ihme vaimot alamaisia miehelle? Mitä se, onko joku patriarkaalinen naisten vihaaja ja bla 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 ja niin kuin näin. Ja niin kuin seurakunnassakin ja seurakuntajohtajien tasolla. Tässä samassa kirjeessä, mihinkä usein monet viittaa siihen esivallan alamaisuudelle, niin on tässä muutama jae myöhemmin. Samoin te vaimot, olkaa alamaisia omalle miehelleni. Ja huomaa tässäkin, tässäkään ei anneta mitään niin kuin tarkennusta tai rajoituksia tai jotenkin, että olkaa alamaisia ainoastaan, jos miehesi ei niin kuin käske sinua tekemään jotain, mikä on Jumalan sanan vastaista tai jotain täysin väärin. Vaan se on niin kuin itsestään selvä. Totta kai jos on jotain sellaisia tilanteita, niin ei vaimo, ei kristitty vaimo ole sidottu tekemään vääryyttä Jumalan edessä siksi, että hänen miehensä sitä vaatii. Se on itsestään selvä.
Eli nämä kolme esimerkkiä on samanlaisia käskyjä, joissa kaikissa puhutaan samaa, käytetään samaa sanaa, kuuliaisuus. Ja missään näissä ei anneta mitään niin kuin tarkentavaa tietoa, että missä tilanteissa tai ei. Se on vaan niin kuin, että olkaa näin. Silti jostain kumman syystä ne ihmiset, jotka yrittää käyttää roomalaiskirja 13 ja Pietarikirja, niin ne ei tietysti näissä tilanteissa ei niin kuin ikinä niin kuin ei tulisi kuuloakaan, varsinkaan tämä naiset kohta. Mutta jotenkin yhtäkkiä, sit kun mennään tässä samassa kirjeessä, Pietarin kirjeessä esimerkiksi, luku 2, muutama jae aikaisemmin, ensimmäinen Pietari 2.13, joka lukee näin. Olkaa Herran vuoksi alamaisia kaikelle inhimilliselle järjestykselle, niin kuninkaalle, joka on ylin, kuin maaherroillekin, jotka hän on lähettänyt pahaa tekeville rangaistukseksi, mutta hyvää tekeville kiitokseksi. Sillä Jumalan tahto on, että te hyvää tekemällä tukitte suun ymmärtämättömien ihmisten tietämättömyydeltä. Tehkää näin vapaiden tavoin, älkää niin kuin ne, joilla on vapaus. Vapaus on pahuuden verhona, vaan niin kuin Jumalan palvelijat. Osoittakaa kaikille kunnioitusta, rakastakaa uskon veljiä, peljätkää Jumalaa, kunnioittakaa kuningasta. Niin jotenkin sitten ajatellaan, että tähän viittausta roomalais 13, niin tässä sitten jotenkin, että näissä tilanteissa ei tarvitse miettiä enempää, että kun valtio vaan sanoo, niin se on tehtävä. Valtio vaan sanoo, niin se on tehtävä. Valtio sanoo, että kristillinen seurakunta ei saa kokoontua. Me olemme kuuliaisia ja se, sillä siisti. Ja jos te kokoonnutte ja jos te teette noin, niin te olette kapinassa Jumalaa kohtaan. Jotkut nämä sanovat. Esimerkiksi jopa Espoon kotikirkkoa vastaan. Tai Kanadan seurakuntia, tai varmaan moni sanoisi meistäkin. Mutta mitä tarkoittaa sitten tämä? Mitä tarkoittaa tämä alamaisena oleminen? Ja huomaa tässä myös se, että näissä, tässä ja roomalaiskirjan kohdassa, jota katsotaan kohta, jotka on hyvin samanlaisia, niin näissä kumpikin, Pietari ja Paavali, itse asiassa antaa rajoituksia ja kvalifikoi, tarkentaa sitä, että miltä se esivallan tulisi toimia ja näkyä. Eli semmoista, mitä hän ei ole, tai mitä näissä muissa kohdissa, seurakunnan johtajille kuuliaisuudessa, lapset vanhemmille kuuliaisuudessa, vaimot miehille, niissä ei ole annettu mitään esimerkkiä, että miltä näyttää niin kuin se mitä tulisi olla. Oikein siinä niin kuin samassa kontekstissa ei heti mitenkään kvalifikoida, miten nyt sanotaan. Mutta tässä Pietari sanoo, olkaa alamaisia, ja sitten ja 14, jotka hän on lähettänyt pahaa tekeville rangaistukseksi, mutta hyvää tekeville kiitokseksi. Ja me tullaan näkemään, Paavali sanoo sama. Eli näissä kummassakin siinä kontekstissa, kun puhutaan esivallasta, niin kiteytetään, että esivallan Jumalan antama tarkoitus on rangaista pahantekijöitä ja palkita hyväntekijöitä. Tämä on niin kuin kiteytys siitä, mikä on valtion, mikä on esivallan tarkoitus. Eli jos ajatellaan sitten sitä, niin kuin on historiassa ollut myös, ja varmaan tulee olemaan tulevaisuudessakin ja on tälläkin hetkellä, on tilanteita, missä esivalta sitten ei välttämättä ihan kaikessa, ei se yleensä kaikessa mene, joissain asioissa kuitenkin on vielä jotain oikeudenmukaisuutta näin, mutta joissain asioissa ne itse asiassa tekee toisinpäin. Eli ne rupeaa nyt rankaisemaan hyväntekijöitä ja tekemään hyvää tai palkitsemaan vääryyden tekijöitä. Niin näiden kummankin kohtien mukaan silloin esivalta ei tee sitä, mitä heidät on kutsuttu tekemään. Ja silloin myös se, niin kuin olisi muistutus, että niin, jos se esivallan käsky tai joku johtaa minut tekemään vääryyttä, tai se esivallan rajoitus estää minua tekemästä hyvää, estää minua tekemästä sitä, mitä kuuluu minun Jumalan palvelukseen, niin onko minä, täytyykö minun totella sitä ja vaan tehdä se? Sanoisin, että ei tietenkään.
Ja yhtä samalla tavalla, kun me ajatellaan näistä muista esimerkiksi, että totta kai, siis eihän semmoisissa tilanteissa, missä joku vaatii jotain vääryyttä, ei niissä tarvitse olla kuulijainen. Mutta sitten jotenkin tässä, niin sitten kristityt unohtaa sen ja ei ajattele, tästä on tullut joku sellainen kohta, koska se sitä voi väärinkäyttää ja oikeuttaa semmoisen ihmispelon ja pelkuruuden. Ihmispelon ja pelkuruuden. Ja me elämme tällaista pelkuruuden aikakautta. Media lietsoo jatkuvasti tällaista pelottelua kaikesta, niin kuin kaikilla tavalla, millä vaan voi. Pelon ja pelkuruuden aikakautta. Se on nyt vaan totuus. Ja se näkyy, en nyt puhu vaan jostain tästä koronatilanteesta ja muusta, mutta niin kuin yleensäkin muihin asioihin liittyen. Okei, mutta vielä tästä lyhyesti. Tämä sama Pietari, Pietarin kirje. Mä haluan mainita muutaman asian tästä Pietarin kirjeestä. Hän tosiaan kirjoitti myös uskoville, jotka kokivat vainoja uskonsa tähden. Ja tässä samassa kirjeessä hän puhuu paljon siitä, laittakaa kaikki pahuus ja vilppi ja ulkokultaisuus ja kateus ja panettelu kaikki semmoinen pois. Ja valtakaa siitä hyvässä ja Jumalan kunnioittavassa elämässä. Mutta mielenkiintoinen asia just tähän sitten. Kun ajatellaan tätä meidän tilannetta, niin tämä kirje loppuu siihen tässä viimeisessä kahdessa luvussa. No ensinnäkin muutama asia siihen ennen, niin hän sanoi, ensimmäinen Pietari 4:9, olkaa vieraanvaraisia toinen toisianne kohtaan nurkumatta. Palvelkaa toinen toisianne kukin sillä armolahjalla, minkä on saanut Jumalan moninaisen armon hyvinä huoneenhaltijoina. Sitten hän sanoo tuolla jakessa 15, älköön näe, että kukaan teistä kärsikö murhaajana ja varkaana tai pahantekijänä tai sen tähden, että sekaantuu hänelle kuulumattomiin. Eli tuossa kiteytyy just se, että jos kristitty on tuommoisesta niin kärsi, niin siinähän niin kuin, hän on kapinassa esivaltaa kohtaan ja hän tekee syntiä Jumalaa kohtaan. Ja se tekee vääryyttä ja silloin on turha valittaa, että esivalta vainoo minua, jos sinä kärsit murhaajana, varkaana tai pahantekijänä. Se on tietysti niin kuin, täysin väärin. Mutta hän sanoi jokaisen kuusta, mutta jos hän kärsii kristittynä, älköön hävetkö, vaan ylistäköön sen nimensä tähden Jumalaa. Jos hän kärsee kristittynä. Ja vainot harvoin tulee suoraan silleen, että hei, sinä olet kristitty, minä tulen vainoamaan sinua. Tämän tähden. Vaan se liittyy jotenkin siihen, että mitä kristitty tekee tai ei suostu tekemään. Ja siksi sitä myös sanotaan, että kärsiä vanhurskauden tähden. Kristin uskoon, kristittynä olemiseen, meidän uskontomme kuuluu enemmän kuin vaan niin kuin joku hengellinen totuus uskosta Jeesukseen Kristukseen. Kristillisen uskon ja uskontoon kuuluu se, mitä olen sanonut, esimerkiksi seurakunnan kokoontumisen tärkeydestä. Eli jos se, että minä harjoitan uskoani tällä tavalla, ja sitä ei sallita syystä tai toisesta. Loppujen lopuksi se on itse niin kuin yhden tekevää, mikä se on se syy, miksi sitä niin kuin rajoitetaan. Mutta jos rajoitetaan sitä, mitä minä uskon, että on Jumalan palvelusta tehdä, niin sittenhän se on, niin kuin, että rajoitetaan minun uskoni tähden. Se liittyy minun uskoon. Mutta tässä kirjeessä, tässä lopussa hän sanoo näin, mitä sanotaan moneen kertaan Uudessa testamentissa. Viimeinen jae. Ensimmäinen Pietarin kirje 5:14. Tervehtikää toisianne rakkauden suunannolla. Rauha teille kaikille, jotka Kristuksessa olette. Tämähän on niin kuin ihminen, mäkin säikähtää
kun lukee tämän varsinkin nyt tänä aikana, jos mä ajatellaan, että on mahdollista saada joku pöpö, puhumattakaan ja on tätä virus, että 2 metrin, 5 metrin etäisyys ja maskit ja niin kuin näin, tai mitä nyt, niin puhumattakaan sitten tässä suunnalla tai suudelmasta. Tämä sama useaan otteeseen toistetaan. Roomalaiskirja 16.16. Ensimmäinen korinttalais 16.20, toinen korinttalais 13.12, tessalonikalais, ensimmäinen tessalonikalais 5.26. Kaikissa näissä sama pyhä suudelma, rakkauden suudelma. Ja tässäkin on imperatiivi muodossa, eli se niin käsky muodossa, tehkää näin. Niin kuin on ymmärretty ja uskon, että se on oikein, niin pointti ei tässä se, että se on pakko tällä tavalla näyttää. Niin kuin siinä joissain kulttuureissa tämä ei ole niin kuin siis, vaan hämmentäisi tilannetta, että miten sä tuut mua suutelemaan. Mutta se, mitä me täytyy ymmärtää tästä, on, että kristilliseen kokoontumiseen, kristilliseen kanssakäymiseen, perheeseen täytyy kuulua jollain tavalla näyttää niin kuin rakkautta toinen toisiaan kohtaan. Jollain tavalla ilolla tervehtiä toinen toisia. Sanoisin, että meidän yhteiskunnassa halaus on usein sitä lähempänä. Ymmärrän, että siinä on kanssa sitten, ja on ehkä näkymys, että okei, nyt tänä aikana välitetään halauksia tai näin. Mutta pointti se, että jos tämä jopa kuuluu, niin kuin, että tervehtikää toisille näin, niin voiko edes jotain sinne päin tehdä, jos seurakunnan ei kokoontu, se on vaan niin kuin, lähetetäänkö me jotain emojiita toisillemme vaan niin kuin, ja sillä saa jotenkin täysin tämä. Ei. Ihminen on luotu niin kuin fyysiseksi olennoksi ja varsinkin yksinäisyydessä ja muussa, niin sekin, että tässä ei tietysti kysymys mistä jostain romanttisesta suudelmasta tai romanttisesta halausta, mutta niin kuin välinpito ja rakkaus toinen toisiaan kohtaan. Se tulisi näkyä jollain tavalla kristittyjen kanssa käymisessä toinen toistemme kanssa. Ja siksi uskon esimerkiksi, että tähän näihin periaatteisiin, niin esimerkiksi jos valtio sanoo, että saatte kokoontua, mutta teidän on pakko pitää 2 metrin etäisyyttä koko ajan toinen toisiin. Mä sanoin, että ei. Ihminen saa tietysti, niin kuin jos joku ihminen haluaa tulla kokoukseen, hän saa niin kuin näin. Mutta jotenkin, että minä jotenkin suostuisin siihen seurakunnan johtajan, että okei, seurakunta, tässä on nyt tämmöinen sää. Niin kuin, että ei, se menee vasta. Siis miten me voitaisiin millään tasolla yrittää tätä. Jotenkin, niin kuin, että joo, 2 metriä ja maski ja varo, että niin kuin, ei sitä niin kuin mahdoton. Okei, mutta vielä. Mun pakko tähän Roomalais 13 päästä, mutta siihen sitten lopetetaan. Roomalais 13. Tässä Paavali käytännössä sanoo samat asiat, mitä Pietari tuossa, ensimmäinen Pietari 2.13. Hän sanoo vastaavalla tavalla, mutta tämä on just se, mitä enemmän viitataan. Roomalais 13, ensimmäinen jae. Jokaisen tulee olla alamainen sille esivallalle, jonka alainen hän on. Ei hän ole esivaltaa, joka ei olisi Jumalaa. Anteeksi. Ei hän ole esivaltaa, joka ei olisi Jumalalta. Ne esivallat, jotka ovat olemassa, ovat Jumalan asettamia. Joka siis asettuu esivaltaa vastaan, nousee Jumalan säädöstä vastaan. Mutta ne, jotka nousevat vastaan, tuottavat itselleen tuomion. Eivät viranomaiset ole niiden pelkona, jotka tekevät hyvää, vaan niiden, jotka tekevät pahaa. Jos siis tahdot olla esivaltaa pelkäämättä, niin tee sitä, mikä on hyvää, ja sinä saat siitä kiitoksen. Se on Jumalan palvelija sinun hyväksesi. Mutta jos teet pahaa, niin pelkää, sillä esivalta ei kanna miekkaa turhaan. Se on Jumalan palvelija, kostaja sen rankaisemiseksi, joka tekee pahaa.
Siksi tulee olla alamainen, ei ainoastaan rangaistuksen, vaan myös oman tunnon tähden. Sen vuoksi te verojakin maksatte, sillä viranomaiset ovat Jumalan palvelijoita, kun he toimivat juuri tässä tehtävässä. Antakaa kaikille se, mikä kuuluukin antaa, kenelle vero, sille vero, kenelle tulli, sille tulli, kenelle pelko, sille pelko, kenelle kunnia, sille kunnia. Huomaat tässä, kuinka hän antaa tämän käsky, mutta sitten hän taas, samalla vastaavalla tavalla kuin Pietari, hän selittää, että miltä näyttää, miltä esivallan tulisi näyttää. Tuomita vääryyttä ja palkita hyvää. Palataan esimerkkiin Espoon kotikirkko viime sunnuntaina. Heillä on jopa Suomen lain mukaan täydet lailliset oikeudet tehdä, mitä he teki. Heillä on torijärjestäjiä kaikilta, he on tehnyt sitä 4 viikkoa etukäteen. Ainut syy, miksi hän on siellä, että he eivät pysty kokoontumaan normaalissa tilassa. Oliko se pahaa, mitä he tekivät? Onko se pahaa, että kristityt pyrkivät rakkaudesta Jumalaa ja toinen toisiaan kohtaan kokoontumaan ja ovat valmiita jopa, että ihmiset ohikulkijat kritisoi ja vääristelee ja mitä tahansa ja voi tulla ongelmia siitä. Onko se paha, mitä he tekivät? Onko se niin kuin, että jos ajatellaan, että Paavali tässä, niin kuin, että hän puhuu pahasta ja paha ja sitten hyvästä. Onko se pahaa, että kristityt kokoontumat tässä tilanteessa ihan lain mukaan, mutta sanotaan, että ensi viikolla olisi niin, että on, okei, päättäjät on jostain syystä päättäneet, perustuslaki on laitettu ympärille, ja yhtäkkiä nyt kristityt lain mukaan kanssa ei voi niin kuin kokoontua ollenkaan. Ja meidän päättäjät ovat päättäneet, että kristillinen Jumalan palvelus ei ole niin tärkeä asia, että sitä voisi sallita, ja siksi se on täytyy lopettaa. Ja sitten jos me kokoonnumme, niin kuin mitä minä kyllä tekisin, jos minä silti teen sen, ja olette tervetulleita, niin sitten tekisinkö minä jotain pahaa? Ja jos minä siitä joudun kärsimään, tai kun Tommi ja Tuomas kärsi, ja heidän Jumalan palvelus keskeytetään, ja heidät viedään niin kuin, rikollisina maijoissa, ja viedään istumaan putkaan 4,5 tunniksi, siksi että he eivät voi mennä jatkamaan sitä kokousta, ja nyt heitä jopa jotkut kristityt niin kuin halveksuvasti puhuu ja nauraa heille ja näin. Niin kärsivätkö he nyt pahojen tekojen tähden vai hyvien tekojen tähden? Vastaus on aika selvä mun mielestä. He eivät kärsineet pahojen tekojen tähden, vaan hyvien tekojen tähden. Ei kukaan ihminen tietysti ole täydellinen. Ja jotenkin näin, että näin, ja niin kuin he itsekin tietysti ymmärsivät, että tietysti siinä tilanteessa on vaikea, ja yhtäkkiä nyt niin kuin poliisi pysyy aina rauhallisena, kun on tottunut käyttäytymään ihmisten kanssa ja näin, ja sitten heille tämä on tärkeä asia, Jumalan palvelus nyt loppuu, niin totta kai siinä vähän niin kuin tunteet nousee pintaakin ja niin kuin näin, ja varmaan itsekin, että okei, vähän jäitä hattu, mutta ei he mitään väärin tehnyt, vaan se, mitä he tekivät, oli hyvää. Se oli hyvä. Ja Jumalalle kunniaksi. Ja hävetköön sellaiset kristilliset johtajat, jotka muka kritisoi sitä ja samaan itse ei tee mitään. Laiminlyö täysin Jumalan palveluksen kokouksen. Mutta niin kuin sanoin, tässä tämän sama. Paavali antaa näitä rajoituksia, miltä näyttää hyvä, tai mitä on esivallan tarkoitus. Ja se itsestäänselvä asia, totta kai, jos sitten esivalta tekee ja käskee ja rajoittaa kristittyjä tavalla, että he eivät voi tehdä sitä, miksi heidät on luotu, mitä he ovat aina tehneet kristityn Jumalan palveluksessa ja näin, niin totta kai heillä on siihen täysi oikeutus tehdä jopa, jos tilanne vaatii maan lakia vastoin. Totta kai, koska on korkeampi laki kuin maan laki. Kuuliaisuus Jumalalle. Antakaa Jumalalle, mikä kuuluu Jumalalle. Antakaa keisarille, mikä kuuluu keisarille, kyllä. Mutta antakaa Jumalalle, mikä kuuluu Jumalalle. Ja tässä roomalaiskirjan kontekstissa haluan
myös muistuttaa muutama asian. Ne, jotka niin kuin kovaa vääntää, että meidän täytyy jotenkin väärällä tavalla, niin kuin ihan kirjaimellisesti väärällä tavalla jopa ymmärtää, että se sanoo, teksti sanoo, niin se, että sitten on niin kuin, näin on tehtävä, semmoinen pinnallinen, vääristynyt näkemys tästä. No entä sitten, mitä hän sanoo tässä aikaisemmin, muutama jae aikaisemmin? Hän puhuu Roomalaiskirje 12. No ensimmäinen jae, Roomalais 12, ensimmäinen jae. Jumalan armahtavan laupeuden kautta kehoitan siis teitä, veljet, antakaa ruumiinne eläviksi, pyhäksi, Jumalalle mieluisaksi uhriksi. Tämä on teidän järjellinen Jumalan palveluksenne. Älkää mukautuko tämän maailman menon mukaan, vaan muuttukaa mielenne uudistuksen kautta, jotta voisitte tutkia, mikä on Jumalan tahto, mikä on hyvä, hänen mielensä mukaista ja täydellistä. Ja sitten jae 4, sillä niin kuin meillä yhdessä ruumiissa on monta jäsentä, joskaan kaikilla jäsenillä ei ole sama tehtävä, samoin me monet olemme yksi ruumis Kristuksessa, mutta olemme kukin toistemme jäseniä. Sitten puhuu siitä, että se, joka palvelkoon, se, joka kehoittaa, kuinka niin kuin palvella toinen toisia. Miten tämä näkyy tällä hetkellä suurin osassa niin kuin, seurakuntia Suomessakin? Ei käytännössä millään tavalla. Siellä on joku mediatiimi, joka nauhoittaa saarnoja, sillä siisti. Ei seurakunta kokoonnu, ei Kristuksen ruumis kokoonnu. Ja joissain näissä tilanteissa se on ihan hyvä. Joissain näissä tilanteissa, kun ei saarnaa Jumalan evankeliumia, Jumalan sanaa uskollisesti alkuunkaan, niin se on ihan hyvä, että he ovat kiinni. Ja toivon, että jotkut näistä seurakunnista pysyvät kiinni lopullisesti ja uskon, että se on osa Kristuksen tuomiota monelle seurakunnalle myös, että se tulevat niin kuin häviämään tämän ajan kautta ja se niin kuin kaatuu itseensä. Se on asia silleen erikseen, mutta näen siinä myös paljon hyvää. Mutta kuitenkin, että miten uskovat sitten ja uskolliset seurakunnat, miten he tulisi tehdä näitä asioita. Ja sitten jakeessa 12, tässä samassa luvussa, jakeessa 12, olkaa toivossa iloisia, ahdistuksessa kärsivällisiä ja rukouksessa kestäviä. Auttakaa pyhiä heidän tarpeissaan. Pyrkikään osoittamaan vieraanvaraisuutta. Näin kaikki sellaisia niin kuin asioita, että niin kuin ihmiset, niin kuin, näitä on mahdoton tehdä jotenkin, jos ei ikinä edes näe toista kristittyä. Ahdistuksessa kärsivälliset, rukouksessa kestävät, pitäkää pyhien tarpeet ominanne, harrastakaa vieraanvaraisuutta. Miten on mahdollista millään tavalla edes harrastaa vieraanvaraisuutta, jos joudut välttelemään mitään ihmiskontaktia yli vuoden? Ei ole mahdollista. Ei ole mahdollista. Okei, mutta tämä sama kirje sitten Paavali tosiaan. Muistutuksena myös ne, jotka haluaa yrittää väärinkäyttää 13 ja lukua 13, niin entä sitten se, kun Paavali taas sanoo täällä lopussa kohden, Roomalais 16 ja 16, tervehtikää toisianne pyhällä suudelmalla. Kaikki Kristuksen seurakunnat tervehtivät teitä. Millä tavalla näyttää rakkautta veljille ja sisarille seurakunnassa? Millä tavalla? Se vaatii jotenkin, että ainakin näkee kasvoista kasvoihin. Se on sitä, mitä on olla ihminen. Ja virtuaalinen olemassaolo ei pysty sitä meille antamaan. Ja siksi seurakunnan kokous on niin tärkeä. Siinä on jotain erityistä. Siksi kristityt ovat tehneet sitä. Läpi historian satoi tai paistoi, oli vainoja tai ei, oli vaikeuksia tai ei. Ja seurakunnan johtajien vastuulla on mahdollistaa se. Niin kuin sanoin, se on asia erikseen, jos yksittäinen kristitty erityisessä tilanteessa päättää, että on viisaampi olla pois tietystä syystä. Mutta seurakunnan tulee kokoontua. Seurakunnan tulee ylistää Jumalaa yhdessä. Sinä paikallisseurakunnan ilmentymän, kun Kristuksen ruumis tulee yhteen ja antaa takaisin Jumalalle, mikä kuuluu hänelle, joka on Jumalan ylistys. Jumalan ylistys.
me emme mitenkään ansaitse pelastustamme millään teolla, mukaan lukien Jumalan palveluksella, mutta ilosta sen pelastuksen valossa, mikä meillä on Kristuksessa. Me ylistämme Jumalaa ja me annamme keisarille, mikä kuuluu hänelle, mutta vielä tärkeämpänä me annamme Jumalalle, mikä kuuluu hänelle. Rukoillaan vielä. Herra, me kiitämme, että sinä olet Jumala, sinä hallitset yli kaiken. Herra, anna anteeksi kaikki väärät ajatukset, väärät sanat, väärät teot. Auta meitä päivä päivältä ja hetki hetkeltä kääntymään pois vääryydestä ja kääntymään kohti sinua. Auta meitä tällä tulevalla viikolla kääntyä pois kaikesta vääryydestä myös ja luottaen enemmän Jeesuksen Kristuksen, meidän uskolliseen Herraan. Me kiitämme, että sinä olet seurakunnan pää, sinä pidät huolen sinun omistasi. Anna meille viisautta kaikissa eri päätöksissä ja tilanteissa vaeltaa sinun sanasi valossa. Tätä me rukoilemme ja pyydämme Jeesuksen nimessä. Amen. Amen.